Mikä sinun nimesi on? Minun nimi? Niin. Juho. Juvenius. Mitä sä meinat tänä vuonna tehdä tiimin kanssa? Tässä kysyä se silleenpä, että mitä me en aio tehdä tämä tiimi. Okei. Okay. No sanotaan nyt aloitun alusta. Mikä on sinun tehtävät? Ihan niin kuin... Minä olen minä valmennan erikoisjoukkue koordinaattori ja videovalmentaja ainakin. Korjat minun kirjoitusvirheitä. Ja korjaan Kerlin kirjoitusvirheitä. Hoitetaan yhdessä sosiaalista mediaa. Kyllä. Tulee hommia tehdä ja markkinointihommia tehdä. Niin. Sponsorointihommia. Ja... Kyllä. Kaikki. Kaikki. Kaikki tehdä. Johdetaan lasten tarhaa melkein. Kerrotko, minkä ikäinen sä oot? Mä oon 17. Wow. Niin. Että jo tämmöistä vähän isojen... Isojen poikien kanssa ollaan. Niin, ja aikuisten hommia. Niin, kaikki melkein vanhempia tulla, niin on se vähän outoa silleen, että... Nuori poika tulee mukaan osaa, jotta tehdä ja tulee sinne neuvomaan. Se on vähän outoa, mutta... Pojat kuuntele. No suurimmassa osin kyllä. Että... Kyllä mä niinku tiedostan sen, että onhan mun hankalaa niinku tämmöisenä siellä oikeasti, niinku, että mä ajattelin, että se on pelaaja ja sitten minä tuun sinne, niinku, että hei, tehdäänpäs tälleen. Niin, se on hirveän helppo paikka kyllä ole. Tässä varmaan opetella jo, niin kuin ihan huutamista tai jotta niin kuin ääntä käyttää paremmin, mutta eihän se nyt ole ihan niin kuin... Se tulee kokemusten kanssa. Niin, kun ei ole tottunut. Sehän se on se juttu. No, kerro sitten, miten sä oot päättynyt tähän Steelersiin ja tähän hommiin, missä sä oot nyt? No se on hyvä kysymys, miten minä nyt tähän on päätynyt, mutta miten minä seuraan ylipäänsä sillä se eräs aurinkoinen päivä vuonna... Se oli 2017 alun perin. Oli aikaisempaa harrastustausta esille urheilun parissa, mutta sitten vähän niin kuin, että niin kuin olisi silleen joku hyvä joku urheiluharrastus ja löytää. Ja vanhempien kautta sitten oli niin kuin kontakteja tähän ja ne pitkään yritti, että lähtisin kokeilemaan. Minä että en lähde. Ainut juttu, mikä minä niin, että Wikipedia-sivua katsoin, että en tuu osaa, en mitenkään. Sitten joku päivä se läksin sitten kuitenkin ja tässä sitä nyt ollaan sitten. Oliko kiva? Muistatko vielä ensimmäisen pelin tai treenit? No, ensimmäiset treenit muistan kyllä, nimittäin oli kuntotestit ja sanat siellä kun ensimmäistä kertaa joku sanoi, että ruppaa punnertamaan, niin kyllä pikkusen meni hämiin, että mitä saatikö sitä penkkipunneruksesta, mutta elossa ollaan. Kyllä ne ensimmäiset pelit muistaa lähinnä siitä, että mitä olisi tullut tehdä toisin, mutta hauskaahan tämä on ollut. Ei siitä niinku pääse mihinkään. Varmasti. Ei se muuten olisi täällä. No joo. Ei sitä kyllä. Jos ei saa hauskaa, niin sitä väkisinkö vitsiä. Miten se kiinnostus niin kuin tälle maajoukkueella ja edustusjoukkueella siihen valmennusta kohti? Mistä tuo kipinä tuli? No, mistä valmennukseen tuli? No Laha oli ihan niin kuin niitä ensimmäisten kausien jälkeen semmoinen, että en kyllä varmaan pelaa pitkään. Että sanotaanko, että se oma kroppa ei ole kyllä missään vaiheessa ollut niin kuin semmoinen, sanotaanko, semmoinen jenkkifutarikroppa, että se helposti kestäisi. Että se niin kuin on tietysti ollut kaikennäköistä vaivaa. Ja sitten se siitä lähti, kun mä joskus nuorempana niin kysyin vaan, että johonkin niin omiani nuorempaan joukkueeseen, että voisin lähteä turnaaksi vähän niin valmentajaksi. Nähdään lähellä. Minä oikeasti
kannusti sillä lähinnä ja olin mukana, mutta tuota, sitten se siitä tuota, vähän muotoutui niin, että tuota, 2020 synttäripäivänä pelasin viimeisen peliini silloin toistaiseksi ja tiesin, että seuraavalla kaudella tietysti pellaa. Sanoin silloiselle valmentajalle, niin kukahan se nyt oli sillä. Olisiko Sami jopa ollut ehkä? Mm-hmm. Olisiko Samille sanonut, että mitä jos meikä rupeaa valmentamaan ensi kaudella? Se sanoi siinä vaiheessa, että joo, että sä kyllä valmentamaan rupeat. Että kyllä sä pelaamista jatkat. Ja mä sanoin, että selvä. Niin myös tuossa, minkä sä valmennettiin kuitenkin tuota SM-tason puolustusta sitten ensi kaudella. Niin, vaan vähän kääntyi, mutta tuota, siitä se ehkä vähän lähti sitten, että sitten sen jälkeen niin rupesi rooli vähän kasvamaan ja tässä sitä on. Pikkasen niin kuin vähän eri meininki, että niin kuin. No joo. Tuo urapolku on niin kuin, en mä jaksa. Niin, se oli jotenkin outo. Mä en ole itse koskaan haaveillut niin kuin mistään kunnon peliurasta. En mulla ollut koskaan haave. Että kyllä mä niin kuin tiedän, että esimerkiksi niin kuin monella varmasti niin kuin nykyisellä niin kuin pikkujunnulla on semmoinen, että haave on, niin kuin, että pääsenpä niin kuin edustajoukkueessa. Niin. Ei mulla ollut koskaan semmoista. Niin. Tai mitä maajoukkojen haaveita tai mitään. Niin. Ei mulla ollut mitään. Mä niin kuin menin vähän sillä fiilis edellä. Ja sitten se, että katsotaan mitä niin kuin tietoa tullessaan ja tuota, ei ollut mitään semmoista selkeitä unelmia tai haaveita kyllä, että tuota, niin. No kysytään nyt sitten tätä, nyt sä oot ollut tuon syksyn ja kevätkauden mukana. Kyllä. Miltä on tuntunut? Tuntuuko omalta? No, melkein hulluahan se olisi, jos sanoisi, että 17-vuotiaana Vahteralinkin valmentaminen olisi omalta. Eihän se niinku... Onko se paljon opettelemista tai semmoinen niinku... Onhan siinä tietysti. Se on ihan eri tilanne ja tietysti vaatimustaso on niinku kovaa joka suhteessa ja asiat tapahtuu heti eikä niin kuin 15 päivää, että se on, kyllä tässä on paljon opettelua ollut, mutta tuota, eihän siinä, silleenkin vaan hommahan kuitenkin on, että hyvä huippuporukka ja tuota, hyvinhän me ollaan täytyy saatu tehtyä. Mm-hmm. Ei työt ei lopu. Ei, no työt ei kyllä lopu onneksi, että niitä saa tehdä niin paljon kuin jaksaa, tai vaikka ei jaksakaan, niin saa silti tehdä. Niin saa tehdä kyllä. Tota, kuitenkin olet tykännyt siitä omasta niin, tehtävästä, tai miten sä niin kuin valmentat heidät siihen valmiin niin kuin peleihin? Onko sulla jotain tämmöisiä käytäntöjä, että käytä läpi tiettyjä juttuja? Tai... No... Pitätkö puhuttelun? Tai... No ei noille onneksi puhutteluja tarvitse pitää. Ehkä niinku, tietysti kun... Niin aika perusjuttujahan tällä hetkellä niin tehdään, että tietysti niin yritän sitten tietysti korjata, jos ottaa huomaan, mutta ei siinä ole mitään semmoista selkeää, että tuota, kyllähän se niin fakta on se, että eihän kukaan tykkää pelata noita erikoisjoukkueita, että se on vähän semmoinen, niin kuin, tuota, en minä ainakaan kyllä koskaan tykännyt. Se on vähän semmoinen niin erikoisjuttu muutenkin, että tuota, että se tuntuu vähän niin kuin semmoiselta, että no, ne on niin kuin pakko tulla pelaamassa, mutta ne kuitenkin ratkaisee yllättävän paljon sitä pelistä, että silleen niin kuin ihan mielenkiintoinen. Mutta kyllä tässä niin kuin edelleen vielä niin kuin opetellaan aika paljon, että mä niin kuin omakin valmennusjuttu olin aika myöhään kuitenkin vasta alakotoota, niin kuin vasta ihan vasta tämän vuoden puolella se spessuhomma sitten, että on tosiaan joutunut kyllä niin kuin toden teillä opettelemaan. Mutta... Elikkä sä oot niin kuin... Tuore paketista otettu tämmönen. No tavallaan, niin kuin, ei nyt pakkasesta otettu, mutta...
uunista. No niin, melkein muovikääreistä aukasta. Mutta olet viihtynyt. Kyllä, porukka sille huippua. Tietysti tuttua porukkahan tuossa niinku ympärillä, ei siellä niinku hirveästi vierätä ihmisiä ole. Että siellä tuon valmentajat on silleen tuttuja. Ja Samin kanssa on tietysti pitkä historia jo ennestään. Mm. Ja Pasikin on minua valmentanut. Koko joukko on valmentanut. No ei olisi koko joukkoa valmentanut, mutta silleen niin kuin, onneksi tuttua porukkaa, niin heillä helppohan tuohon on silleen tulla, että vähän tuntee. Sulla on varmaan tuolla junioriporukassa, tai niitä nuoremmia pelaajia, kuka nyt liittyy joukkoon, että niin omia kavereita ja tuttuja, kyllä. Että ne löytää varmaan tuen sinusta, että mitenkä koet, mitenkä he on pärjännyt tässä edustuksen vähän kokeneemmassa porukassa, sanotaanko sille, joo. Kiitos korjaa. Niin, se on taas kun joutuu mitä kirjoitusvirheitä korjaa. Niin, eihän noista ole kukka ollut helpossa paikassa. Että, kyllähän se varmaan tuli aika niinku illeen shokkina niille. Että tarkoitus oli, että alun perin, että ne pelaa sen oman ikäluokkansa vielä ja minä olisin niitä valmentunut siihen. Mutta sitten vähän se suunnitelmat muuttui. Mutta kyllähän noista niinku kehitys on ollut aika valtavaa ja kyllähän ne on sanonut sitä, että ei ne niinku koskaan oppinut noin paljon kuin tuo. Niin. Että kyllä se on niinku tehnyt niille hyvää ja siinä on muutama kaveri kyllä semmoiset, ketkä ihan takuulla saa kyllä peliaikaa ensi vuonna liigassa ja kyllä varmasti pääsevät näyttämään. Että silleen on kyllä niinku hieno ollut, että ihan niinku ollaan sieltä osan kanssa monta vuotta pelattu ja tietty silleen, niin hieno on ollut nähdä kyllä. Nussama kanssa tietysti on itse pelannut, niin sehän tietysti on ollut myös hieno, että on nähnyt, että ne on sitten päässyt isompiin porukoihin tässä. Niin mä itse huomasin, että kun se syksyllä, kun oli allekirjoitustilaisuus, että verrattuna siihen, mikä ne oli sillä hetkellä ja mitä ne on nyt, ne on paljon itse varmaampia. On syönytkin varmaan paljon. Kyllä. Enemmän. Vaikka se on niin lyhyt aikaa, se huomaa, että miten paljon tuo tiimi ja tuo kokemus antaa heille itselle niin kuin tätä halua ja kipinä siihen niin kuin peliin. Tai pelaamiseen tai treenaamiseen, että se on niin kuin erittäin positiivista. On, ja se mun mielestä tuntuu siltä, että varmasti niin kuin suurimman osan noista pelaajista ne joku on ottanut vähän niin kuin ne silleen suojatiksi, että ne niin kuin oikeasti niin kuin pitää tavallaan huolta niistä siellä. Että ne niin kuin oikeasti opettaa ja niin kuin ohjaa. Ja niin. Että se on tosi tärkeä niin kuin semmoinen, että eihän se ole helppo. Me ollaan kuitenkin koko ajan pelattu aina 7-7 vastaan, sitten hypätään niin tuommoiseen 11-11 peliin niin vaahtera liikaa. Niin. Niin kyllä siinä tukea tarvii. Ei se niin kuin, siitä jää kiinni, mutta ne on onneksi saanut sitä paljon. Ja toivottavasti se jatkuu. Se on niille kyllä tosi tärkeää. Että ihan positiivinen kehitys. No, kyllä. Että ei kukaan ole mennyt kyllä kehityksessä huonompaa suuntaan ainakaan. Aika toivottavasti. Ensi kauden odotukset. Jaa, no. Rusketus tuolla kentän laidalla. No toivottavasti ei. Mulla sitä ei ollut kyllä rusketusta yleensä. Mulla se aikamoinen punoutus on kyllä aina yleensä. Mutta odotukset. No, kyllä sitä tietysti. Eihän sitä voi tietysti mitään muuta odottaa kuin sitä, että meistä ruutta niinku lähtee uusimaan. Se ei ole yhtään mahdotonta kyllä niin kuin tuolla porukalla, että siinä on tosi hyvä niin kuin se runko ja hyviä kotimaan vahvistuksia on siihen saatu ja ulkomaalaiset on sitten taas hoitanut omaa hommansa aika hyvin siihen. Mikäpäs tuossa ollessa, että
tietysti varmaan omalta osalta, että ei säheltäisi ihan hirveästi siellä, niin se olisi varmaan ihan semmoinen hyvä tavoite, että tietäisi vähän, että missä mennään ja miten se peli kulkee. Että... Alright. Kuulostaa aika hyvältä. Niin, ei sitä oikein muuta tässä voi odottaa. Että... No sitten olisi vielä semmoinen kysymys, että kun sä oot aika nuori ja nyt sä oot tässä hommassa, että jääkö vapaa-aika? Tai mitä teet vapaalla ajalla? Mitä teet vapaa-ajalla? Niin kuin näiden töiden lisäksi vai? Niin. Jos sitä on niin kuin sairauslomalla ja tuon. Niin. Mitä teet sairauslomalla yleensä? No ei ole sitä vapaa-aikaa olisi muutenkin silloin tällä. Aika... Kyllähän se niinku fakta on, että eihän tässä niinku hirveästi sitä vapaa-aikaa niinku konkreettisesti ole. Totta kai niinku, vaikka ei se treeni nyt ihan suunnattomasti ole, mutta sitten tietysti paljon niinku näitä muita hommia, mitä tässä on. Kyllä niillä illan saa hyvin kulumaan esiin. Tietysti lenkkeilyä paljon, sillä niinku saa nollattua sit sitä omaa päätä ja se vähän niinku silleen rentouttaa. Tietysti sitten jotta hyvää sarjaa tai tyttöystävän kanssa, niin mikäpä siinä. Mikä on lempi sarja? Mikä mulla on? Mulla on Grey Anatomy menossa tällä hetkellä, niin mä nyt oon. Onko vähän... se niinku viimeisin tai sitten se on niinku lemppari? Onko mulla mitään lemppari? Mulla on kyllä kotimaisia sarjoja tykkään katsoa kyllä. Ihanko oikeesti? Joo. Wow. Tää varmaan voi olla sitä kielellisestä puolesta, sen takia sä aika sharppi siitä. Niin, no se voi toki, en mä tiedä, se kieli varmaan siellä kyllä yhtä parempaa on, mutta Okay. Onko sulla lempiväriä? No... No tietysti helppohan sen sanoa, että niinku musta ja punainen on aika niinku silleen kiva, että... Miksiköhän? Pinkki on kyllä kovaa myös. Tykkään. Pinkki on kovaa. Onko sulla ei ole vielä tämmöstä niinku, ihan kokemusta niinku peleistä sillä tavalla, että... Mutta sulla on kokemusta niistä juniorivalmennuksesta. No siitäkin ja naisten valmennuksesta tietysti myös. Ai niin, se on naisten valmennuksessa. Joo. No viime kesänä oltiin siinä. Eli sä oot niinku tehnyt niinku kaikkia kokeilla? No periaatteessa. Nyt on edustus niinku viimeisenä. Niin, on sellaisen miesten kakkosjoukkoon vielä, mutta jospa nyt esimerkiksi ainakaan pelihommiin joutu, kovastihan sitä uhkeltu, mutta ei kyllä vielä. No sun kokemusten perusteella, sä et itse pelannut, nyt sä valmennat, sä oot valmentanut paljon, sä teet tätä vapaalla ajalla työkseen, huvikseen. No kyllä. Mikä on semmoista 3 hyvää syytä, miksi pitäisi pelata amerikkalaista jalkapalloa, mitä sanoisit nuorelle, kuka miettii, että kannattaako lähteä mukaan? No kannattaa se hän, että hän on selvä. En tiedä, tuleeko 3, mutta yksi selkeä tietysti on se, että kuitenkin niin kuin, laji on semmoinen, että tähän niin sopii kaikki. Se ei ole niin kuin, mitenkään sitä koosta kiinni, että tänne pystyy tulemaan ne semmoiset ihan kuikelot ja sitten semmoiset suopainekokoiset, niin se on kuule. No, aika mielenkiintoinen haitari, mutta kuitenkin se periaate siinä, että, niin kuin, että sillä ei ole mitään väliä, että minkälainen on ja minkä kokoon ja iästä tai taustasta tai mistään riippumatta, niin kyllä niin kuin kaikki pääsee. Ja se on kyllä niin kuin, silleen ihan huippu, että se tietysti varmaan... Niin kuin... Kaikille löytyy paikka. Niin, että... Et ei tavallaan tarvii ottaa niinku niitä paineita siitä, että et olisi mitenkään tarpeeksi sopiva tai mitään semmoista. Tähän muuta.
Ja rytinältä se on. No kyllä. Jos tykkää kontaktista tai jos ei vielä tykkää, niin kohta tykkää. Että kyllä se niinku, ja kuitenkin sille aika koukuttava laji kuitenkin. Että tota. Mikä sinusta tulee ison? Ison lisäksi. Se on saavutettu jo. Maajoukkojen valmentaja. Niin, kai sitä pitäisi joku päivätyökin keksiä. No niin joo. No ainakin sen perusteella, mitä minä nyt olen saanut tähän, minusta olisi varmaan aika tosi hyvä aikaopettaja. Niin, tiedät varmaan ihan kyllä, hyvin kyllä, kyllä. Kokemuksesta. Kyllä. Mä en ole synnympäräinen suomalainen. Niin, no mä saan anteeksi. Saa niitä muiltakin korjailla. Saat anteeksi kyllä. Mut mä en ihan niinku... I'm not the worst. No. Et aina onneksi. Et onneksi aina. Kyllä ne on suomalaisetkin jossain vöhliä tässä kirjoitissa. Kyllähän se varmaan tietysti kun miettii tätä, että on niinku valmentanut ja näin. Niin kyllähän niinku tommonen joku opettajahomma, niin kyllähän se niinku... Silleen on aika luonteva. Mm. Että tuota. Mut mun mielestä sä oot hirmu lähestyttävä sinänsä, että niinku, vaikka sä korjailitkin niitä virheitä, niin. Se ei kuulostu sellaiselta niinku, niinku, sun, se kuulostaa niinku, sä haluat oppia sun seurassa, koska sä oot semmonen helposti lähestyttävä ja mukava. Sä osaat sut lahjan siinä, että sä osaat antaa sen tiedon niin kuin sillä tavalla, että se ei loukkaa sen tiedon saajaa. On ne kuule minun jutut loukannutkin. Se on kuulijan vastuulla siinä vaiheessa. Mutta niin, minä korjaan emojille sitten kaikki lopuun. Kaikkihan tässä oppii ja en mä niinku rupee. Eihän mulla ole mitenkään varaa karvata ketään niinku, tavallaan sylistämään tai mitään. Niinku, että täällä on kuitenkin paljon semmoisia, jotka on tehnyt enemmän kuin minä hommia, niin ei tässä niinku, kyllä tässä niinku ihan väkisinkin joutuu yhteistyökykyinen olemaan, mutta se ei ole kyllä mikään ongelma koskaan ollut. Että, että silleen se on kyllä aina onnistunut. Mahtavaa. Sä tunnet tiimiä aika hyvin, eikös niin? No kyllä sä tiedät ainakin kaikkien nimet. No kaikki nimet ja siitä niin kun ehkä saan kasvotkin tunnistaa. Okei. Okay. Kenen kanssa et halua olla kiinni hississä? Kiinni hississä. Sanotaan noin 8 tuntia. 8 tuntia. No kyllä pois kivuliasta. No tuota... Sanotaan, että menen kyllä noiden meidän nuorten poikien kanssa sinne haluaisi jäädä ihan kaikilla rakkailla niitä kohtaa, mutta minä joudun kestämään niitä niin paljon jo tuolla koulutilanteessa, niin mä tää saa jäädä kyllä. Niin, kun ei en mä oikein ketään muille osaa vastata tuohon. Eihän mä siis hirmu hyvin niin kuin ketään silleen. Mutta sä kuitenkin tunnet näin, että sä et halua olla heidän kanssaan. Niin, joskus se on vähän väkiinä. No ei, kaikilla rakkaudella kaikkia kohtaa. Niin. Mutta... Terveisiä. Niin, kyllä. Lämpimästi muistella. Onko sen nimiä sanonut, että on pahaa meiliä, mutta eiköhän ne tunnista itsensä kyllä. Minä kiitän. Tämä oli tässä. Tämä oli tässä. Kyllä. Right there on top of the moon. Sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. Ehkä luontevampi mitäkin minulle, niin näin vähän edes. Mä ihan sulle hirmukaksari näkyy sulle. Hirmukaksari kun en näkyis, niin asia. Ai tuolla päällä koko ajan. Kato, siitä leikataan semmonen special.
Joo, jos yrittää tota, vai mikä tää pientä, kun minä yritin sitä kyllä kaksi. Just tuo. Niin. Kaikki saa muun piirakka. Ei kaikki. Palaveria oli ja sit oli meillä se palaveria. Pelkkää palaveria kuopaa. Mut se mitäs siinä, kun sä oot haluttu miettiä? Ei Iina varmaan mulle sekin suhteessa. Tuota videolle. Tai sit sä et niin painu. Niin se voi, ehkä se on. Sekin, kun se, sulla löytyy niinku monneisen eri asiaa tuolla. Monta rauttaa tulessa. Kyllä. Sitten varmaan saattaa kiinni lisätä. No en pysty, kyllä se on. Joo. Se on tuota, ihan selkeä heikko. Ja sitten minäkin kysyn vähille tyyppiä. Toive. Pitkä video tullut kuulee.